Nyt, mutta Lassi. No. Nyt on homman nimi on tämä. Joken jäpi, kato, niin minä jään, kato, Taavolle, kun minä rupean kuntokuuria pitämään, niin sinun pitää, Lassi, pitää tätä rappiostriimiä yllä sitten. Ei sulla tule kuntokuuri. Niin. Ui, Minä... miksi? Minä? Miksi ei kuntokuuri? No sen takia, koska minä olen ryypännyt niin vitusti. Joo. Minun pitää kuntokuuria. Lassi, Joo. minusta, minä ojennan soidun sulle sitten. Minä Okei. yhdellä Lassille ojennan soidun. Lassi, sinun pitää, Lassi. Mutta ei se ole Karjas sopiva se soittaa. Ei, kun Kari on nyt, missä se on soijassa vitun katkolla tai missä, niin sinun pitää, katsopa Lassi, sinun pitää, kato, niin pitää tästä rappiostriimisen huolta sen aikaa, kun minä olen pois. Okei. Minä pidän. Tää on aika iso vastuu. Se on sinun vastuulla. Minä annan soidun sulle. Okei. Ja nyt ensimmäisenä minä teen sulle paukun, Okei. jekkupatterin paukun. Okei. Sinä oot nyt, kato, ne ykköshoitaja sitten. Perkele! Silloin kun minä oon poissa, niin sä pidät huolta siitä, että... Vois pukea, älä nuole mun kättä. Älä nyt sitä pukea. Lassi pitää huolta. Ei mulla on uimahousut repussa. Kuulemma saunaan puut meni jonnekin muualle. No, mutta kyllä ne me saada niitä sanoa. Jääkerä jäsen. Jääkerä. Aika paljon pistit Tuo on ihan normi juttu. Tämä on ihan normi juttu. Mitä jääkerä maistuu sisään tai makuna periaatteessa? Siinä on semmosia juttuja. Tuossa kato niin. Lassi. Jäätä tullut vielä siihen. Jäätä. Moi Puke, moi. Kiitti poika. Jäätä. Puke rauhassa. Puke! Opetapa nyt. Ui. Aikaa ruveta starttaamaan. Puke oikein mulle. Tänne nyt sitä. Tuopa tänne nyt. Auta! Mitä auta? Mitä tänne nyt sitä? Puke tulee kippua. Auta. Ai vittu, älä nyykälä. Auta. Puke. Ai vittu se raapi mua. Ai Puke ei raapi. Ai auta. Pottu se. Ai vittu se Puke raapi mua seassa. Puke. Älä. Puke! Ai vittu se raapi mua seassa. Puke! Mä kuvaan peistä, mutta... Hei, tämmönen vähän sivusta. Vähän tänne näin. Näin. Okei. Mua fiili. Saa nää ylilaudan runkkarit vähän matskuu. Köyhät, työttömät pummit. Köyhät. Mua fiili. Rovaniemen vieressä. Mikä poroma? Mitä hei? Mä pitää sanoa Lassi. Just näin. Mä mittelen Lassi sanoa. Mennä saunaan nyt. Mä laitan sen samaan niinku mä äsken samalla, että nyt meet vaikka toi, mä laitan sen kamera sinne. Ei. Kun mä laitan tuon se tonne, niin se näkyy ihan hyvin. Kato, mä näytän sulla tuo elokuvakameran käyttäjä. Et kyllä mä sisältöä haluan tehdä. Mä oon sisällön tuottaja ja siksi mullakin pitää 3000 kattojaa. Hello, Chatti,
Nyt juotaan vitu lonksu ykkösenä, ai saatana. Laasista on tullut vittu ne elokuvakameran käsittelyyn. Ai aikuiskameraa. No, mä kyllä halusin päästä Amerikkaan kuvaa pornoa. Kuvaamaan siis, en tekemään. Kuvaamaan. Jos minut pistetään kuvaamaan, niin tulee kuessa 8K, jopa 12K resoluutista pornoa, että kyllä nämä läskit varmaan punkkaritkin lähtee hukkaamaan paljon entistä enemmän. Tiedätkö mikä on tämän Suomen keskipiste? Seksi. Seksi on maailman tärkein asia. Sillä seksiä tulee uusia ihmisiä ja uusia sukupolvia. Ei se tule. Puhe. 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 Tehtä on suoritettu. Onko hyvä? Ai saatana, tuntuu ihostoi vitu. Onko hyvä? Joo, no nyt chatti. Suppori täynnä. On nyt vittu kummatkin saatana. No vittu, mitä sinä kun jaahat sillä huoro tie perässä vittu? Vitu köyhä! Vitu Häh? kelapummi! Tie perässä! Ihan oikeesti. Sinä iniset saatana gold diggeri! Vitu, sä näytät muutenkin Ei perässä! loppuilta! Tee! Huoro! Joo, mulla on tottein. Huoro! Huoro! Tie perässä! Saatana! Sanalu! Koska sä oot vitu fucking nobody! Sä oot vitu looseri! Tee perässä! Niin! Looseri! Luma! Kuopiolainen! Huoro! Vitun ämmä. Vittu! Haista huoroa vittu! Vittu saatana. Tiedätkö viimeisetkin rippeet hakee meiltäkin vielä lisää? Vittu mikä ämmä saatana.